Huomenta päivää. Meillä on nyt Indeles Roastissa vieraana Suomen hoivatilojen Jussi Karjula. Tervetuloa, Jussi. Kiitos, kiitos. Sä lensit suoraan Oulusta tänne nyt aamulla. Miten sujuu lento? Lento sujuu hyvin, mutta pakko kertoa näin, että illalla kello 23 tuli ilmoitus, että lentonne on peruttu. Ja nopea buukkaus, eli Norski oli peruttu, aamun lentoni, nopea buukkaus Finnairista ja sillä tultiin ja kaikki hyvin. Ja Finnair toimi. Joo. Aamuksi tänne töihin. Kyllä. Hyvä. Me rakennetaan tämä lähetys niin, että tosiaan saa kysyä live-kysymyksiä meiltä koko ajan. Mä oon kerännyt viikon varrella somesta aivan loistavia yleisökysymyksiä, mutta saa heittää koko ajan lisää. Mä saan ne tähän koneelle sitä mukaan. Sitten puhutaan ihan aluksi tosiaan Jussi susta hetken. Mä en löytänyt mitään skandaalia mistään, mutta puhutaan vähän yrittäjyydestä. Ja sitten sen jälkeen niin siirrytään taas hoivatiloihin. Ja kyllä. Aiotaan käsitellä muun muassa hometta ja hoivatiloja viimeisintä Antia. Ja tosiaan Annista onnittelut, että yli buukin ja kysyntää riitti. Mutta ihan alkuun, niin sä oot saanut just maaliskuun alussa niin Future CEO of the Year-palkinnon. Haluatko avata tätä palkintoa lisää? No joo, sitä varmaan pitää kysyä siltä Raadilta, että mitkä on kriteerit ollut ja näin edelleen. Mutta okay. Mutta tämä oli tämmöinen, se oli julkinen äänestysprosessi ja sitten siinä oli 5-6 organisaatiota, eläkeyhtiöitä, eri firmoja, jotka oli toinen vuosi, kun tämä palkinto jaettiin. Viime vuonna sen sai Ponssen Juho Nummela ja tänä vuonna sattui omalle kohdalle yllätys ja sillä tavalla vähän hämmentäväkin juttu, mutta mä ajattelin, että se oli meidän niin kuin hoivatilojen tarinalle ja meidän tiimille ja meidän verkostolle semmoinen osoitus siitä, että on tehty nopeasti tämmöinen toimiva ja laajasti myöskin yleisöä kiinnostava kokonaisuus, että sillä mä sen tulkitsen ja tietysti on hyvin kiitollinen, että tuommoinen myönteinen huomioitus tuli. Semmoinen saatu. Joo. Suomen hoivatiloja on käytännössä koko sen olemassaolaajan leivannut tosi nopea kasvu. Tämä on ollut melkein 100% historiallinen kasvu. Joo. Totta kai tässä koko luokassa se ei enää ehkä jatku samaa vauhtia, mutta miten se toimitus, jos ajattelet niin nopeasti kasvavista yrityksistä? Mikä on tämä teidän kasvun moottori sieltä taustalla? No joo, kyllähän se sillä tavalla on, että se on, ajattelen, että se pitää olla avainhenkilöt ja avainihmiset ja omistajat niin kuin porukkana joo. ajatella aika samansuuntaisesti. Että halutaan kasvaa, se on semmoinen sisäsyntyneen motivaattori, jos ajattelee niin kuin omaa itseä, että se merkittävä osa siitä innostuksesta, motivaatiosta lähtee siitä, että pitää saada aikaan kasvua ja luoda uutta. Ja siinä me on hoivatiloissa varsin hyvin tavoitteiden mukaisesti edetty, että me aikanaan silloin, kun 2010 tulin tähän kuvioon, niin laitettiin tietyt tavoitteet vuoteen 2016 ja vaikka silloin oltiin hyvin pieni toimija, mä olin ensimmäinen työntekijä talossa yksin vielä sillä hetkellä, kun kirjoitettiin tämmöinen visio, että 2016 olisi listautuminen mahdollista ja FN-listalle mentiin 2016, että sillä tavalla visio ohjaa ajattelua, ohjaa toimintaa ja itse uskon vision voimaan. Kaikkinensäkin. Eli kasvuleimaa vahvasti. Nyt kun meillä on kertynyt jo yleisöä, niin mä pyytäisin, että voitko pitchaa mulle ja yleisölle niin Suomen hoivatilat sijoituskeissinä. Miksi te olette hyvä sijoituskohde? Kyllähän hoivatilat on kiinni ajassa. Et jos me katsotaan, eilen oli sote-keskusteluun liittyvät peruslinjaukset vahvistu. Ja sillä tavalla tämä, että yhteiskunnan palveluja rakennetaan ja toteuttaa uudella tavalla. Joo. Ja jos ajattelee hoivatilojen historiaa sen verran, että sieltä 2010, niin samaan aikaan Suomessa otettiin päivähoidon palvelusetelit käyttöön. Ja me on tavallaan tuo päivähoitopuoli on rakentunut voimakkaasti tämän palvelusetelin laajentumisen myötä. Mutta edelleen palvelusetelin käyttö on vielä hyvin vähäistä, että kasvunvara on voimakkaasti. Me ollaan ihan alkumetreillä siinä. Ja nyt sitten hoivan puolella tämän valinnanvapauslinjausten myötä. Se tarkoittaa sitä, että minun ajatuksissa siellä tietyllä tavalla, samalla tavalla kuin päivähoidossa 2010 lähti tämmöinen selkeä markkina-avautuminen, niin hoivassa on tulossa samantyyppinen. Toki on tunnistettava se, että meillä on yksityistä hoivaa jo
aika paljon. Joo. Eli ei olla nollatilanteesta missään nimessä lähdössä liikkeelle, mutta se avaa yrittäjyydelle, uudelle bisneskonsepteille uudenlaista mahdollisuutta. Ja tämä nyt menee tämä markkina-avaamiseen, mutta hoivatilat on siinä sitten hyvin iholla. Mä olisin kysynyt markkina-avaamisesta seuraavana, mutta nythän tavallaan tämä tuli niin kuin tällä etukäteen. Siitähän se pitää lähteä, mutta sitten tiivistään siis tämähän hoivatilat. Joo, ja hoivatilat on sitten näiden räätälöityjen erityiskiinteistöjen, hoivan kiinteistöjen, eli päiväkodit, hoivakodit vanhuksille, vammaisille, erityisryhmille ja palvelukortteleiden, jotka yhdistää näitä erilaisia palveluja. Näiden puhutaan, että me ollaan tuottamiseen, vuokraamiseen, omistamiseen erikoistunut palveluyhtiö. Hoivatilat ei ole rakennusliike, ei kiinteistörahasto, mutta meillä on keskeinen osa meidän tekemistä on se kiinteistöjen kehittäminen, aktiivinen jalkatyö. Me tämän huomisen ja eilisen päivän aikana käydään toistakymmentä Uudenmaan kuntaa läpi meidän myyntitiiminä, jalkaudutaan, käydään kysymässä, mitä te tarvitsette lähivuosina. Tämä on se meidän tapa toimia. Ja sitten kun siellä kerrotaan, että tuolle alueelle tarvitaan hoivaa, tuonne päivähoitoa, tuonne palvelukorttelia, niin siitä lähtee meidän prosessi. Ja sitten me yhdessä meidän kumppaneiden kanssa tuotetaan tilat ja palvelut. Ja ollaan pitkäaikainen kiinteistön omistaja. Ja vuokratuotto on se meidän liikevaihto, kassavirta. Joo. Et sellainen, voi sanoa, että selkeä liiketoimintamalli, hyvin ymmärrettävä liiketoimintamalli ja markkinassa toimitaan, jossa on voimakas kysyntä ja vahvat kasvuajurit. Jep. Tämä annatte siis ihan avaimet käteen periaatteella, että sen kun tilaa ja sitten siinä on hoivakoti vuoden päästä. Kyllä se näin on, että se on aika selkeä se meidän prosessi. 100 projektia Joo. viety läpi, siinä on hyvin, hyvin selkeä malli kehittynyt. Meillä on hyvät rakennusliikekumppanit, joiden kanssa me toimitaan. Arkkitehdit niin, että esimerkiksi meidän Helsingin toimistolla istuu samoissa tiloissa 2 arkkitehtiä, jotka suunnittelee koko ajan meille projekteja. Eivät ole meidän palkkalistolla meidän kumppanitoimisto, mutta sillä tavalla in-house-arkkitehtinä. Ja suunnitellaan asiakkaalle sieltä heidän toiveiden mukaiset tilat ja sitten toteutetaan aivan valmiiksi. Meidän omat kaverit valvoo sen työmaan. Meillä on myynnin kaveri toimii aina hankemanagerina ja seuraa sen prosessin loppuun asti. Ja sitten yhdessä katsotaan, että kun talo on sovittuna päivänä valmis, niin luovutetaan avaimet. Ja muutama tunti siitä, korkeintaan muutama päivä, niin voidaan ottaa asiakkaat sisään. Talo on niin valmis. Joo. Teillä oma organisaatio on kuitenkin suhteellisen pieni, eikä minä olen työntekijä tällä hetkellä. Meillä on 14 työntekijää omalla palkkalistalla. Okay. Ja siitä puolet on tässä voisi sanoa, että myynnissä ja hankekehityksessä. Että luo sitä uutta. Sinne tänne aina noin. Joo, ja sitten on laaja kumppaniverkosto. Että eihän se ole mahdollista. Meillä on nyt noin 30 työmaata käynnissä. Niin meidän rooli on niissä se, että ne on myyty, ne on sovittu sisältö, meidän osalta ohjattu suunnittelu. Mm. Ja nyt sitten meillä on oikeastaan 4 kaverin tiimi, joka sitten valvoo sen rakentamisen. Ja sen lisäksi käytetään sitten ulkopuolisia kumppaneita, asiantuntijakonsultteja siinä apuna. Joo. Tuosta kvantifioidaan vähän kuuntelijoille, että mikä teidän kiinteistömassan arvo on nyt? Sehän on viimeisin luku, mikä me on kerrottu ulos. Kohta tulee Q1-luvut. Älä lipsauta mut, vielä. Mutta niitä ei voi lipsauta. Ei ne onneksi ihan valmiitakaan vielä, mutta joku käsitys itsellä. Mutta 155 miljoonaa oli vuoden lopun tilanne meidän salkuarvosta. Joo. Sitä koko luokkaa. Joo. Sitten tästä markkinapotentiaalista puhutaan, kuinka monta 1000 hoivakotia ja päiväkotia tarvitsee lähivuosikymmeninä? No joo, nythän on arvioitu sitä, että meidän, jos katsotaan ihan tätä vanhuskenttää, niin meidän vanhusten määrä tuplaantuu seuraavan 15-20 vuoden aikana. Ja tähän samaan, niin kun, ja nyt alkaa suuret ikäluokat ikääntyä, ja tämä kehitys on lähivuosina tosi voimakasta. Ja tässä tilanteessa pitää sitten yhteiskunnan turvata, voi sanoa, että Suomen rakentajille hyvä vanhuus ja hyvät viimeiset vuodet. Ja tämä hoivasektori on siinä mielessä keskiössä. Ja on yleisesti arvioitu, että 2030 vuoteen me tarvitaan Suomeen 30-40 000 uutta asukaspaikkaa, petipaikkaa vanhuksille. Siis ja jos me mietitään niin, että nämä tyypilliset hoivakodit on tämmöisiä 30-40 paikkaisia, me puhutaan 1000 hoivakodin tarpeesta seuraavan noin 15 vuoden aikana Suomeen. Kuinka monta hoivakotia Suomen hoivatilalla on nyt?
jos ajatellaan niin, että me on 100 projektia vedetty läpi, joo, ja siellä on kappalemääräisesti vähän yli puolet ollut päiväkoteja, niin siellä on meillä alle 50 hoivakotia tällä hetkellä meidän salkussa. Okay. Eli siinä mielessä niin kun ollaan tässä markkinassa vielä aika pieni toimija ja kasvunvaraa on ihan valtavasti. Joo, eli eteenpäin. Jos pitää saada 1000 lisää, niin mikä on sun röyhkeä sellainen arvio? Paljon te voitte kaapata tuosta siivusta? No, kyllä mä uskon, että me 20% siitä voidaan hoitaa. Joo. Markkinossa on muitakin, on tullut aktiivisia muitakin kilpailijoita, niin on epärealistista ajatella, että me koko kakku hoidetaan, mutta 20% tuosta me kyllä pystytään hoitamaan. Ja sitten lisäksi tulee nämä päiväkotipuoli ja sitten muut hoivan tarpeet. Muut tietysti. Tuosta itse asiassa meillä on moni kysy somessa, että mitkä on teidän pitkän aikavälin kasvutavoitteet? Tässä se tuli vähän nyt kvantifioitua, mutta haluatko eritellä ne vielä? Joo, kyllähän se, kun ollaan pörssiyhtiö, niin ei voi hirveästi kertoa enempää, mitä me on kerrottu virallisissa materiaaleissa. Joo, sehän on hirveä tylsä. Vasta on tuossa päälistalle siirtymisen yhteydessä, niin meidän esitteet päivitetty ja sieltä voi niinku katsoa tarkempia näkymiä, mutta että me ei oikeastaan ole kerrottu tätä vuotta pitemmälle meidän ohjeistusta. Eli tämän vuoden loppuun yltää ohjeistus, sehän on vahvan kasvun ohjeistus. Mutta sillä voi sanoa, että markkinaympäristö mahdollistaa kyllä nopean kasvun jatkamisen. Mä siinä CEO Cornerissa tuossa muutama päivä sitten tätä vähän kuvasin ja ehkä voisin saman toistaa, jos kaikki ei ole sitä varmaan huomanneet, että totesin sen, että jos katsotaan 5 vuoden aikavälillä, että kyllä tässä on mahdollista moninkertaistaa hoivatilojen kokoluokka. Jos puhutaan 155 miljoonaa salkusta viime vuoden lopussa, niin katsotaan viisi vuotta eteenpäin, niin kyllä sinne satoja miljoonia on mahdollista tuottaa lisää massaa. Joo, se taisi olla otsikoihinkin päässyt. Puhutaan kohta, sä mainitsit jo kiristyvän kilpailun. Puhutaan siitä kohta, mutta ihan ensin mä haluaisin puhua, aina kun puhutaan Suomesta ja rakentamisesta, niin yleensä kolmantena mainitsetaan home. Niin onko home Suomen hoivatilolle uhka vai mahdollisuus? Joo, se on asia, jonka edessä pitää olla aidosti nöyrä ja sillä tavalla, niin meillä on niin paljon tätä sisäilmaongelmaa juuri täällä julkisen rakentamisen ja julkisissa rakennuksissa, päiväkodit, koulut, hoivakiinteistöt. Tuossa pari viikkoa sitten ilmestyi rakennetun omaisuuden tila ROTI-raportti, joka parin vuoden välein päivitetään alan ammattilaisten toimesta, ja siellä todettiin, että 12-18% päiväkoti- ja koulukiinteistöstä vaatii välitöntä korjaamista, ja sitten joidenkin tutkimusten mukaan jopa puolet meidän nykyisistä päiväkoti- ja koulurakennuksista on jollakin tavalla sisäilmahaasteissa. Puolet. Joo, ja sitten taas kun mennään tänne sote-kiinteistöihin, hoivan kiinteistöihin ja niin edelleen, niin tämä ROTI-raportti arvioi, että noin neljännes vaatii aika pikaista korjaamista. No, sanotaan näin, että siinä mielessä se on mahdollisuus hoivatiloille, että meillä tulee aika paljon uudisrakentamista, eli korvausinvestointeja. Vanhoja puretaan, tehdään uutta tilalle tämän niin kuin muun kasvunäkymän lisäksi. Aivan, niin se niin kuin sataa teidän laariin. No joo, ei sitä hirveästi voi tuulettaa. Harmi, että me ollaan tässä tilanteessa, niin. mutta siihen kysyntään me vastataan, että meillä on aika monessa kunnassa tehty niin, että siellä on sisäilmaongelmainen päiväkoti, se on vanha purettu pois ja tehty uusi tilalle, noin vuoden prosessi. Ja tämän tyyppisiä hankkeita me tullaan tekemään tulevaisuudessakin. Mutta kaikkinensa tuo on tosi tympeä tilanne, missä me ollaan Suomessa. Se liittyy varmasti tähän meidän ilmastoon, että meillä on voimakkaat ilmastonvaihtelut ja tietysti siellä on sitten aika paljon sitä kiinteistökannasta, mistä mä äsken puhuin, niin on sitä 60-70-luvulla tehtyä, joka tänä päivänä tunnistetaan, että siellä on ollut paljon sitä vääränlaista perustamistapaa ja sen tyyppistä toteutustapaa rakentamisessa perustuksesta alkaen, jota tänä päivänä ei missään nimessä enää tehtäisi. Ja ne, nyt niitä korjataan sitten sitä satoa, mitä silloin on sillä ymmärryksellä tehty, mikä sillä hetkellä on ollut. Joo. Tuohon liittyen, niin
tuli muutamia kysymyksiä, että miten hoivatilat varmistaa oman laatunsa, koska tämä on tietysti maineri. Teille ei tähän mennessä käsittääkseni yksikään ei ole homehtunut, mutta jos näin kävisi, niin se olisi tietysti aika iso mainekolaus. Niin miten te hoidatte tätä laadun varmistuksen? Joo, jos lähtee sieltä, että meillähän kiinteistökanta on aika tuoretta. Kaikkinensa, että vanhimmat on 5 vuotta vanhoja kiinteistöjä, mitä meillä on salkussa ja valtaosa 2-3 viime vuoden aikana rakennettu. Ja jos kaikki lähtee siitä huolellisesta suunnittelusta, suunnittelupöydällä ja niin kuin prosessi valmisteluvaiheessa tehdään monesti ne virheet ja se on niin kuin tärkeää, että hoidetaan se ammattimaisesti, hyvät suunnittelijavalinnat, urakoitsijavalinnat huolellisesti, käytetään eri kokoisia urakoitsijia, pienempiä ja suurempia kohteista riippuen, mutta kyllä lähtökohta on se, että ne kumppanit, jotka meille rakentaa, niin pitää olla laadun tekijöitä ja sillä omalla alueellaan laadukkaassa maineissa. Ja sitten on tietysti se rakentamisen valvonta, että me tehdään se omaan salkkuun, me ollaan pitkäaikaisia omistajia ja me valvotaan, se on se syy, miksi me on haluttu siihen omaan rakennuttaja- ja valvoja-tiimiin panostaa. Et meillä on huippukaverit omassa joukkueessa, jotka käy viikoittain työmaalla ja seuraa sen prosessin etenemistä. Ja yhdessä urakoitsijan kanssa tehdään sitten päätöksiä siellä työmaalla, että miten edetään. No sitten tämä digitaalisuus on mahdollistaa paljon. Digitaalisuus mainitaan nyt kiinteistöissäkin. Kyllä, kyllä. Ja se nimenomaan tulee nyt tähän sisäilma ja näihin asioihin. Et esimerkiksi meillä on semmoinen käytäntö, että kaikkiin uusiin kiinteistöihin lattia laattaan sinne betoniin upotetaan tämmöiset kosteutta seuraavat anturit, jotka jää sinne. Okay. Ja näin pystytään seuraamaan, että jos siellä lähtee tapahtumaan jotain, niin meille tulee tieto nopeasti, eikä niin, että siellä tapahtuu vuosia ikäviä prosesseja, jotka sitten rupeaa näkymään sisäilmassa vuosien päästä. No. Ja sitten muutakin tämmöistä digitalisaatiota ja tuleeko sinulla aina puhelimessa olla hälytys, että nyt tuolla kankaan päässä homehtuu joku? Joo, siis sanotaan, että meidän kiinteistöjohdolla ja kiinteistöjohtajilla, kiinteistöpäälliköillä, niin heillä on näyttöpäätteellä kaikki meidän kiinteistöt ja tietyt mittarit, mitä seurataan tänä päivänä. Eli tämmöisen etävalvonnan piirissä on kiinteistöt. Siellä lähdetään ilmanvaihdosta, vedenkulutuksesta, erilaisista kulutusasioista. No. Ja tämä on niin kontrollikeskus, vähän niin kuin lennonjohtotorni. Lennonjohtotorni. Tämä tuli mulle uutena. Joo, me ollaan Oulusalossa lentokentän vieressä ja ikkunasta näkyy se varsinainen lennonjohtotorni, niin meidän kiinteistöjen lennonjohtotorni on siellä. Okei. Mutta sanon näin, että tämä digitalisaatio, niin siinä on tullut paljon uusia juttuja. Meilläkin on Tekes-rahoitteinen digihanke käynnissä, jonka puitteissa me nyt pilotoidaan vielä uusia tapoja tänne, mutta ajattelen näin, että kuitenkin se lähtee siitä inhimillisestä ihmisten huolellisuudesta ja siellä ne niin kuin varmaan suurimmat virheetkin on tehty, että tiedetään, miten asiat pitää tehdä, mutta on sitten kiireessä tehty virheitä. Ja tämmöinen valvonta ja yhdessä suunnittelu ja vaikka hankkeiden aikataulut on tiiviitä, niin huolella tekeminen on kuitenkin kaiken ajoa. Ajoa siinä. Hyvä. Sitten puhutaan nyt hetki tästä Annista ja sitten sen jälkeen mennään kiristyvään kilpailuun, mutta tätä viimeksi Antti oli suunnattu vain instituutioille. Tähän oli sinänsä menestys, koska te saitte uutta rahaa reilusti yli teidän book-arvon, mutta miksi piensijoittajat jätettiin pois? Joo, kyllähän se oli semmoisen perusteellisen ja huolellisen harkinnan ja monien keskustelujen tulos, että tähän Antti-malliin päädyttiin. Kyllä taustalla loppupeleissä oli se, että yhtiö tarvitsi rahaa. Tämä markkinaympäristö ei ollut ihan vakain mahdollinen, missä me nyt on viime viikkoina oltu ja alkuvuodesta oltu. Ja yhdessä neuvonantajien, hallituksen, pankkiirien kanssa päädyttiin sitten siihen, että kuitenkin hoivatilojen tulevaisuuden menestyksen kannalta hyvin olennaista on se, että meidän omistuspohjaa laajennetaan instituutiosijoittajien osalta myöskin Suomen ulkopuolelle. Ja me saatiin, vielähän ei näy tarkalleen, ketä sinne on tullut, mutta nehän päivittyy pikkuhiljaa sitten kotisivulle nämä uudetkin omistajat. Mutta me saatiin uusia sijoittajia, kansainvälisiä merkittäviä sijoittajia sen Annin myötä tähän ja myöskin merkittäviä kotimaisia
uusia instituutiosijoittajia. Ja tämä oli ratkaisu nyt tässä päälistalle siirtymisen yhteydessä, että haluttiin se omistuspohja päälistayhtiön, pörssiyhtiön omistuspohjaksi, mutta samalla myöskin kyllä keskusteltiin siitä, että meillä on yli 5000 piensijoittajaa tässä yhtiössä, että tunnistettiin se, että se voi tässä hetkessä tuntua vähän karvaaltakin, mutta ei oikein löydetty semmoista fiksua mallia, millä olisi nämä molemmat osapuolet voitu hoitaa, vaan päädyttiin sitten tähän, että huolehditaan tämä alusta kuntoon tulevaisuuden kovaa kasvua ajatellen. Joo. Ja ajatus on se, että ei ole unohdettu kyllä millään tavalla piensijoittajia, vaan tuota sitten tulevaisuudessa kyllä halutaan pitää huolta. Samaan aikaan pitää sanoa, että tuota, osakkeen likviditeetti paranee ja pörssissä on lisää osakkeita ja enemmän omistajia ja tavaraa kaupan, että kyllähän sieltä kuitenkin kaikki halukkaat sitä kautta voi sitten hankkia. Pitääkö kulkeeko sijoittajat nyt kahdessa junassa, jos ne on niin kuin teissä mukana? Että priorisoitteko te näitä instituutioita yli piensijoittajia? Tämä oli tämä anti, mikä nyt tehtiin. Joo. Toimittiin näin, mutta tämä ei ole valittu, okay. valittu linja, että näitä okay. Kyllä me halutaan huomioida kaikkia ja on monessa yhteydessä sen todennut, että meille on tärkeää, että kun me ollaan tämän tyyppisellä toimialalla, että melko moni meidän omistaja, pienempikin omistaja, tunnistaa meidän päiväkoteja ja hoivakoteja siitä omasta kotikunnasta tai naapurustossa, että tietyllä tavalla meillä on tämmöinen yhteiskunnallinen rooli myöskin. Tuotetaan palveluja meidän omille lapsille, omille vanhemmille, niin sillä tavalla halutaan, että myöskin meidät tunnetaan piensijoittajien piirissä, meidät tunnetaan kentällä ja halutaan olla myönteisesti avoin siihen suuntaan. Ja, okay. ja uskon, että tulevissa anneissa niin se näkyy myöskin sinne suuntaan. Teillähän on antivaltuutusta, oliko yli puolet vielä jäljellä siitä alkuperäisestä 10 miljoonasta osakkeesta? Joo, 4,5 miljoonaa käytettiin. Yli puolet niin. oli jäljellä. Tätä on myös kysytty, että onko näköpiirissä, milloin tulee seuraava anti? Joo, ei pysty tuohon vastaamaan. Että nythän me otettiin sillä tavalla, että reilu 30 miljoonaa rahaa, joka mahdollistaa sillä meidän rahoitusrakenteella hankinta-arvoltaan noin 100 miljoonan lisäinvestoinnit. Joo. Ja jos ajatellaan, että salkkukoko 155 miljoonaa, niin tällä tehdyllä annilla ei nyt ihan tuplata salkkua, mutta kuitenkin lähes. Ja kyllä siinä sillä tavalla, toki niin kuin jossakin kohtaa totesi senkin, että lähes puolet siitä rahasta on niin kuin jo oli olemassa olevat hankkeet tiedossa. Et kyllähän se on nyt paljon kiinni meidän myynnin onnistumisesta, niin, että milloin on seuraava antitarve, mutta siellä valtuutusta on tarvittaessa jäljellä, sanotaan näin, mutta että ei nyt voi tässä kohtaa. Nyt kun maailmassa on melkein ongelma, että on liikaa rahaa ja noikin rahat tuli näin niin kuin lainausmerkissä helposti, niin eikö nyt kannattaisi nostaa, kun sijoittajilla on koko ajan käsi näin ojossa? Kyllä tässä on niin kuin tuokin päätös, että mikä on antikoko. Niin kuitenkin lähdettiin siitä, että kun se näin suunnattiin, niin ei haluttu ottaa enempää kuin oli se kohtuu lyhyen aikavälin näkymä. Aivan, että se ei sitä turhaan lillumaan. Niin, ja näin voimakkaassa kasvuvaiheessa voi sanoa, että yhtiön arvo nousee, ja on historiallisesti nähty, että on noussut aika nopeasti osakkeen arvo. Navi-arvo on noussut nopeasti, niin toisaalta niin kuin nähtiin se, että ei kannata kovin pitkälle aikavälille sitä pääomitusta tehdä, vaan se on kaikkien etu, että otetaan sitten vaikka vähän pienempinä palasina ja kasvuloikka kerrallaan. Joo, ja kustannustehokkaasti. Juuri näin. Sitten tästä, kun äsken ennakoit, puhutaan tästä kilpailutilanteesta, niin teillähän on nyt aivan erinomainen oman pääoman tuotto. Käytännössä, siis tällä alalla, niin mitä te teette nyt sellaista, mitä kilpailijat ei tee? Mikä on tämä teidän etke, mikä erottaa teidät muista? Kyllä se jalkatyö ja niin kuin tuossa kuvasin sitä, että meidän... Tämä lennonjohtotorni. Lennonjohtotorni on tärkeä juttu, mutta kyllä se sitä työtä ei tehdä lennonjohtotornissa. Että kyllä se tehdään tuolla kentällä jalkatyönä ja niin kuin totesin, että puolet suunnilleen meidän organisaatiosta on siellä asiakaspinnassa kiinni ja aktiivisesti haistelemassa meidän, meillä on Suomessa noin 300 kuntaa, ihan kaikissa niissä me ei toimita, vaan se on tietty rajattu segmentti, missä me ollaan aktiivisia. Niin näissä kunnissa me halutaan olla todella tarkkaan tietoisia, että mitä siellä tapahtuu, ja,
ja ollaan sillä tavalla niin kuin edellä monia muita, kun tiedetään okay. Suomen ja ne kasvukuntien tarpeet. Ja, onko teillä niin kuin parempi suhdeverkosto? No tietysti se on sitäkin, mutta tämä, se on ennen kaikkea tietoa siitä, että mitä Oulussa vaikka tapahtuu lähivuosina. Mitkä on ne kasvualueet Oulussa, mihin palveluja tarvitaan? Mikä on Oulun vanhushoiva niin kuin strateginen linjaus? Minkä tyyppisiä tiloja Ouluun tarvitaan? Ja kun me ollaan tästä tietoisia, niin me pystytään ennakoimaan asioita. Esimerkiksi tonttikantaa. Meillä on tietty tämmöinen tonttivaranto. Ja tonttipankki, jota me kerätään ja pidetään yllä, niin että meillä on mahdollisuus reagoida nopeasti, kun tarve tulee. Monesti päivähoidossakin huomaa, että tarpeet tulee nopeasti, ja se, joka pystyy nopeiten laittamaan kiinteistöhankkeen liikkeelle, niin on voittaja. Ja tähän me pystytään hyvin ja pyritään varautumaan. Ja itse kyllä ajattelen, että meillä on siinä Suomen ykköstiimi, ykkösketju tekemässä sitä työtä. Hyvä tiimi ennakoi. Miten te vastaatte tähän, kun te olette tietysti pörssilistattuna yhtiönä tällä alalla ainutlaatuinen, mutta käsittääkseni myös kaikki kiinteistörahastot sun muut on kiinnostuneet ja niillä on rahaa tunkea, niin voiko tässä käydä lopulta niin, että tämä ala kerää niin paljon rahaa, että tuotot laskee todella pieniksi? No, onko kuplaantumisen merkkejä? Jos sanotaan nyt näin, että tässä ympäristössä korot alhaalla ja näin edelleen, niin aika paljonhan rahaa on virrannut kiinteistöihin Kysymys justiinsa tästä, että onko asuntokuplan merkkejä, vaikuttaako teihin, mutta siis käytännössä just tämä, että on todella kuumana käytää koko sektori. Ja sillä tavalla pääomia on tullut ja tällä on pystytty ylläpitämään asiallista tuottoa sijoittajille tällä sektorilla. Mutta jos ajattelee, niin kuin toki on näin, että meillä on hoivakiinteistörahastoja tullut viime vuosina Suomeen useita ja tietyllä tavalla ollaan kilpailevassa roolissa. Toisaalta on näinkin, että kun hoivatilat on varsinkin takavuosina, niin jonkun verran se oli yksi tapa rahoittaa tätä kasvua, oli että myytiin kiinteistöjä, niin siellä on sitten toimiva markkina, eli on ostajia meidänkin kiinteistössä, me halutaan myydä, mutta kyllä mä näen sen sillä tavalla, että se toimintalogiikka, toimintaperiaate, millä hoivatilat toimii palvelu- ja kehitysyhtiönä versus että rahastot on mieluummin ehkä vähän passiivisempia omistajia ja hallinnoijia, niin siinä on se merkittävä ero, missä mä koen, että hoivatilat voi erottua. Ja toinen on sitten se, että en tunnista tällä hetkellä markkinoilta muita, jotka aktiivisesti tekee toimia siihen, että halutaan olla pitkäaikainen omistaja kiinteistössä. Täällä on melkein 15 vuoden soppareita. Joo, 15 vuoden soppareita, ja meidän viesti meidän asiakkaille on se, että me halutaan olla, ja myöskin omistajille, on se, että me halutaan olla pitkäaikainen omistaja. Joo. Ja sillä tavalla myöskin rakentamisvaiheessa, suunnitteluvaiheessa, varusteluvaiheessa mietitään sitä kiinteistön elinkaarta. Ja myöskin se, että meillä on kasvolliset ihmiset myöskin meidän vuokralaisten suuntaan. Että jos siellä on jotain haasteita, ongelmia, halutaan jotain muutostöitä, niin aina löytyy meiltä kasvot ja ihminen, joka vastaa, että miten lähdetään etenemään. Tästä on tullut jonkun verran palautetta rahastojen suuntaan, että siellä ei välttämättä sitä organisaatiota ole hoitamaan sitten tämmöisiä asioita. Aivan. Pystyisikö tuon kopioimaan? Pystyisikö ne jossain vaiheessa tekemään? No miksei? Miksei? Ilman muuta, mutta ei se tapahdu sormia napsauttamalla, että kyllä se on pitemmän kehitystyön tulosta sitten. Aivan. Tässä on tullut muutamia hyviä kysymyksiä. Yksi liittyy Antiin. Tosiaan sille, joka kysyi, niin me käsiteltiin tämä aihe noin 5 minuuttia sitten, mutta tähän tulee jälkitallenteena myös meille, joten sen pystyy katsoa sieltä. Mutta jos puhutaan riskeistä, niin mikä on teidän riskianalyysi, se suuri riski on täällä kysytty? Ja mitkä on toisaalta hyödyntämättömiä mahdollisuuksia, mitä teillä vielä on? Joo, toi riskipuoli on semmoinen hyvin moninainen asia, että sitä voi katsoa monelta puolelta. Mm-hmm. Että me käsiteltiin jo kiinteistöihin liittyvää riskiä. Yep. Et sitten se ehkä jäi sanomatta vielä, että kun meillä on uudet kohteet, niin niissähän on 10 vuoden takuut urakoitsijalla. Et sillä tavalla, niin kun, jos katsoo ihan sijoittajan silmin, niin se tuo turvaa meille tämä urakoitsija takuu, että jos jotain ongelmia löytyy talosta. Jos se homepommi posahtaa 9. vuotena, niin se on se urakoitsija. Juuri näin, että siellä on tämän tyyppiset
jo yleistä sopimusehdosta tulevat vastuurajaukset, mutta sitten kun palataan tähän riskimaailmaan, niin tämä on semmoinen, mitä pyritään tosiaan sopimuksiin ja sillä huolellisella valvonnalla hanskaamaan. Tietysti sitten on tämä rahoitusmaailma. Emmehän me tiedä, mikä Suomessa ja Euroopassa on tilanne 3 vuoden tai 5 vuoden päästä, mikä on korkotasot ja näin. No sielläkin on tiettyjä mekanismeja, millä voidaan suojauksilla ja muilla esimerkiksi nouseviin korkoihin varautua. Kolmas liittyy tietysti tähän markkinaan. Sote menee nyt oikeaan suuntaan. Sotesta mun piti kysyä. Puhutaan siitä nyt, että sote saa salaa mörköä. Joo, se on semmoinen mörkö, jossa on valtavasti, niin kun sä kysyt, että mitkä on hyödyntämättömiä mahdollisuuksia, niin tämä sote on semmoinen, että siellä on tiettyjä niin kuin riskejä. Että sanotaan, että jos meillä Suomessa käännettäisikin laiva siihen, että ei enää yksityistä, että kyllä julkinen sektori hoitaa tämän hoivan ja julkinen sektori ottaa nämä päivähoidot nyt takaisin hoidettavaksi, kun viimeiset 7 vuotta on menty molemmissa siihen suuntaan, että enemmän yksityistä, vähemmän julkista, ja yksityinen tuottaa, riippuen kuka laskee, niin 10-40% edullisemmin samoja palveluita. Eli se on selvää säästöä yhteiskunnalle, mutta soten mahdollisuudet liittyy ennen kaikkea siihen, että yksityinen on tehokas ja kilpailee laadulla. Kun tämä esimerkiksi palveluseteli on, että asiakas itse valitsee. Joo. Eli tämä valinnanvapauskeskustelu on siinä mielessä ihan ytimessä, että siellä syntyy oikeasti asiakkaalle se mahdollisuus valita. Ei tarvitse mennä sinne, jonne ei halua. Mutta sitten se riski liittyy tietysti siihen, että siellä on vielä päätöksentekoprosessi kesken. Joo. Ja eduskuntavaalit, kun tulee, jos hallitusvalta vaihtuu, niin voidaankin kääntää vähän eri suuntaan. Joo. Mutta itse näen, että tämä markkina kasvaa ja Suomessa nämä hoivan ja myöskin kasvualueella päivähoidon tarpeet kasvaa niin voimakkaasti, että poliittisesta vetovastuusta huolimatta niin me tarvitaan lisää kiinteistöjä, kunnat on voimakkaasti velkaantuneita, julkinen sektori voimakkaasti velkaantunut, että ei siellä riitä paukkuja hoitaa tätä ikääntyvää rakennuskantaa ja sitten tehdään vielä uudisinvestointeja, vaan kyllä yksityisellä sektorilla tulee olemaan siinä vetovastuu ja merkittävä rooli. Ja näen kyllä kuitenkin siinä enemmän mahdollisuuksia kuin uhkia tässä. No, se on aina pelottavaa poliitikkojen kanssa, kun jos miettii vaikka pankkiria, niin juoksee aina laput silmillä sinne, missä on eniten rahaa, eli se on hirveän helposti ennakoitavaa toimintaa. Poliitikoilla noin preferenssit voi muuttua tosi nopeasti. Te joudutte niin toimimaan ikään kuin tuulivirien kanssa suorastaan. Että mahdoton sanoa, mikä se tärkeä ideologia siellä on. Näin. Kyllä. Mutta toisaalta, niin kuin näen tuo sote-uudistuksen, niin että sitä useammalla hallituskaudella yritetty saada aikaan. Ja nyt tämä hallitus on osoittanut, että kyllä ne päättäväisesti vie tuon läpi, vaikka sinne jää vähän valuvikojakin korjattavaksi. Seuraava hallitus sitten virittää sitä konetta, mutta kun nämä isot päätökset tehdään, 18 maakuntaa ja sitten tämä valinnanvapauslainsäädäntö siihen kylkeen, niin ei sitä seuraavakaan hallitus ensimmäisenä päivänä lähde purkamaan, vaan kyllä halutaan nähdä tämän uudistuksen vaikutukset. Ja nämä on niin isoja juttuja, että ne on vuosikymmenien prosesseja, niin kuin me on nähty. Niin sillä tavalla mä näen, että nämä isot linjat muuttuu kyllä hoivatilojen näkökulmasta suotuisempaan suuntaan myöskin toimia meidän tuossa markkinassa. Jep. Ja tämä trendi tietysti, että ei ole ehkä idea se julkisen puolen taseessa pitää näitä, vaan ennemminkin niin kuin teidän esiin yksityisessä. Juuri näin. Ja nyt jos ajatellaan, että vanha maailma on ollut sitä, että kunta omistaa ja kunta tuottaa palvelut. Joo. Nyt tämä siirtyy, tämä järjestämisvastuu maakunnille. Ja sieltä tavallaan se kunnan intressi omistaa ja järjestää pienenee. Ja nyt kunnilla on jossakin todettu se, että noin 80% meidän yhteiskunnan omaisuudesta on kiinni seinissä. Niin se on ihan valtava se kiinteistömassa, mitä siellä on, jossa on paljon korjausvelkaa. Niin mä näkisin näin, että se on ihan täystyö pitää se nykyinen kiinteistömassa iskussa. Ja nämä uudet investoinnit ja korvaavat investoinnit, niin kyllä sillä pitää yksityisellä sektorilla olla vetovastuu. Ja on hyvin myöskin talouden luvuilla todennettavissa se, että esimerkiksi hoimatilojen tuottama päiväkoti on yhteiskunnalle selkeästi edullisempi ratkaisu kuin se kunnan oma ratkaisu. Ja siinä mielessä niin kuin tässä on monta tekijää, mitkä puoltaa sitä, että miksi tämä menee tähän enemmän yksityisvetoiseen suuntaan. Todennäköisyydet teidän puolella. Kyllä.
puhutaan hetki teidän tuloksesta. Viimeksi eilen Kauppalehdessä oli kriittinen artikkeli, että teidän tulos ei voi kasvaa ikuisesti, koska se tulee arvon noususta isolta osin. Niin haluatko eritellä kuuntelijoille, kun joillekin ihmisille on jäänyt ns. Oravat raumat, ja tehän ette nyt tietysti ole mikään asuntoyhtiö muutenkaan, että se on ihan eri asia, mutta tehdään ihan selväksi kuuntelijoille, niin mistä teidän rahat tulee ja miten se tulos lasketaan? Joo, jos kuvaa sitä ensin lähtee sieltä liikkeelle, että meidän liikevaihtohan tulee 100% valmiiden kohteiden vuokrakassavirrasta. Ja sillä tavalla liikevaihto tavallaan kulkee vuoden perässä tasetta. Et tuo 155 miljoonaa, mitä meillä oli vuoden lopussa taseessa, niin me on ohjeistettu, että jos meillä oli 7,4 miljoonaa viime vuoden liikevaihto, niin tänä vuonna se on vähintään 12. Ja tämä ennustettavuus on niin kuin näin varsin selkeä, kun meillä on valmiit kiinteistöt ja pitkät sopimukset, ja tiedetään täsmälleen myöskin tässä kohtaa jo, että mitkä kohteet tänä vuonna ehtii valmistua. Sitten tuo tulokseen liittyvä komponentti, keskeinen komponentti, juuri tämä kiinteistöjen arvostusmalli. Meidän tapauksessa ollaan vähän erilaisessa maailmassa, mitä voisi sanoa, että muut sektorilla toimivat, kiinteistösektorilla toimivat yhtiöt, kun meillä on tämä kehitysasia on aivan keskeinen osa sitä. Eli käytännössä meidän noin 80 kiinteistössä, me on nyt 2 päiväkotia ostettu tässä alkuvuoden aikana, ja muuten kaikki on kehitetty ihan sieltä greenfield-vaiheesta, tonttipohjasta eteenpäin, aivan, nollista. Ja nämä ostokohteetkin, niin siellä on taustalla tulevia laajennushankkeita ja tämän tyyppistä, että ei niin kuin osteta euron arvosta kohdetta eurolla ja arvosteta sitten euro 20. Joo. Tämä ei ole se meidän tapa toimia. Vaan aidosti kysymys on siitä, että hoivatilat sillä omalla kehitystyöllään, kehitysosaamisellaan tietyllä tavalla saa osan siitä rakentajan katteesta, joka sitten kohteen valmistuttua, kun siinä on 15 vuoden vuokrasopimus ja kohde on valmis, arvostetaan päivän arvoon. Okay. Ja sen meillä tyypillisesti tehdään puolen vuoden välein. Realia tekee sen nyt tällä hetkellä ulkopuolinen arvioitsijataho. Nyt ne meidän kohteet siellä salkussa, niin ne arvotetaan yksittäisinä kohteina. Okay. Ja se lähtee ihan tuolta IFRS-kirjanpitokäytännöstä, että ne arvostetaan yksittäisinä kohteina, mutta joka on lukenut sen vuodenvaihteen esimerkiksi Realian raportin, niin hän toteaa siinä raportissa, että jos näitä niputetaan, niin tänne sisältyy niin tämmöinen selkeä preemio-mahdollisuus, että nyt kun meillä on hoivakiinteistömarkkinassakin tehty kiinteistöjen niin sanottuja nippukauppoja, niin yieldithän painuu niissä selvästi alemmas. Ja hoivatilojen salkku on nyt arvostettu vuoden lopussa 6,9% tuotolla. Ja mä tunnistan, että markkinassa tehdään tällä hetkellä kauppoja selkeästi alhaisemmilla tuottotasoilla. No tuottovaatimus on laskenut koko ajan. Se antaa teille aikamoista myöntötuulta tästä niin kuin arvon puolesta. Joo, ja kyllähän se sillä tavalla näkyy. Mutta niin kuin sanotaan, että niin kuin tuo eilinen Kauppalehden artikkeli, että siellä niin kuin tuottovaateet on kuitenkin tullut meillä hyvin vähän alaspäin, että vuodessa pari kymmenystä. Ja kuitenkin markkinassa nähdään jo selkeästi, jos meillä on 6,9, niin vitosellakin alkavia kauppoja. Niin siellä on niin kuin selvästi tämmöistä turvamarginaalia omistajien näkökulmasta. Ja jos maailma tämmöisenä menee, niin varmasti tavallaan se salkuarvo kasvaa arvonmääritystenkin kautta, mutta kyllä me itse niin kuin edustan sitä ajattelua, että arvioitsijat ja ulkopuoliset tahothan tekee arvioinnin, mutta että kun ne yksittäisenä kohteena arvostetaan, niin se jättää sinne semmoisen sopivan turvamarginaali myöskin meidän omistajien näkökulmasta, että niitä ei niin kuin arvosteta liian korkealle, jolloin joutuisi sitten nopeasti korkoympäristö esimerkiksi muuttuessa tulemaan toiseen suuntaan. Tapahtua radikaali muutos korkoympäristössä, että siellä alkaisi niin kuin näkymään jotain. Kyllä. Ja sitten se voi sanoa näin, että kun me on myyty noita kohteita takavuosina. Niin, mutta nyt et ole myynyt vähän aikaa. Joo, pari vuoteen ei ole myyty, mutta sitten taas nähdään, että rahastot on myynyt ja markkinassa käydään koko ajan kauppaa, rakennusliikkeet on myyneet ja näin, niin me tunnetaan tuo mekanismi ja tiedetään, että ne arvostustasot, mitä meilläkin on käytetty, niin jos tulee tarve kohteita jossakin kohtaa myydä tai halu myydä, niin niistä kyllä sen arvon
saa varmasti, mikä tällä päivänä on salkkuun arvostettu. Että sillä tavalla, kun on sopimukset kunnossa ja kiinteistöt kunnossa, niin niille on ostajia. Joo. Mitäs jos mä haluaisin sijoittaa teihin ja sitten saada jotain osinkoa, niin pitäisikö mun katsoa sitten käytännössä teidän kassavirtaa? Joo, kyllähän se näin on, että sillä tavalla tuo meidän malli on myöskin selkeä, se on läpinäkyvä, että meillä on jokainen kiinteistö, oma kiinteistöyhtiö, ja jokaisella kiinteistöyhtiöllä on positiivinen kassavirta. Joo. Eli nyt on 80 yhtiöä, 80 positiivista kassavirtaa, ja nämä yhdessä muodostaa meidän konserni Emon kassavirran, joka oli viime vuonna vähän alle 3 miljoonaa, siitä 7,4 miljoonan vuokratuotosta, karvan alle 3 miljoonaa jäi sitä operatiivista tuottoa. Ja osinko on, tämä operatiivinen tulos on siinä mielessä merkityksellinen, että mehän on osinko-ohjeistus tehty sen mukaan, että vähintään puolet tästä operatiivisesta tuloksesta jaetaan sitten osinkoina. Tässäkin kasvun vaiheessa me on haluttu kuunnella herkällä korvalla omistajakuntaa, että sitäkin ihan kriittistä keskustelua on käyty, että no, miksi jaetaan osinkoja niin samaan aikaan otetaan. Mutta sitten pitää niinku suhteuttaa. Että jos me otettiin 31 miljoonaa, 32 miljoonaa uutta pääomaa, jaettiin 2 miljoonaa osinkoa. Että kuitenkin se on pientä se osinkovirta, mutta se on merkityksellinen. Voi sanoa, että meille omistajille, jotka on otettu esimerkiksi pankkilainaa niin kuin minä, ja pitää maksaa välissä korkoja, että saa maksettua pankinjohtajalle, niin se on mukava osinkopäivänä todeta, että nyt mä hoidan tuon näitä osakkeita varten otetun lainan korkoja. Ja sitten meilläkin on hyvin erilainen omistajakunta, että siellä on yhtiöomistajia myöskin, jotka odottaa jonkunlaista osinkoa, mutta että kyllähän tämä ennen kaikkea tällä hetkellä, kun tämä oman pääomatuotto on kova ja arvonnousu on hyvä, niin ennen kaikkea tämä on arvonnousupaperi, mutta on sanonut sitäkin, että jos joskus, kun katsotaan pitkälle eteenpäin, markkinassa tulee tasaantumista ja tämä voimakas kasvuvaihe hellittää, niin kyllähän tämä meidän toimintamalli mahdollistaa aika nopeasti myöskin sitten haluttaessa niin kuin vahvemman osinkopolitiikan. Jep. Silloin ei tarvita niihin tuleviin investointiin niin paljon rahaa, vaan voidaan sitten sitä positiivista kassavirtaa jakaa haluttaessa enemmänkin. Joo. Ihan me ollaan menty taas melkein vartti yli aikaa nautiskeltu, mutta ihan muutamia kysymyksiä loppuun. Yksi somekysymys, tuleeko teistä joskus globaali yhtiö? Voisiko pohtia ulkomaille laajentumista? Tämä tuli siis yleensä kysymyksenä, mutta... Joo, sanon näin, että ei pidä koskaan sanoa ei. Että jos liiketoimintamalli toimii vahvasti kilpailussa suomalaisessa markkinassa, niin miksei sitä jossakin kohtaa kannata katsoa, että toimisiko se muuallakin. Okei, eli avoimin mielin. Kyllä. Sitten toinen. Teillä on aika merkittävä asiakaskeskittymä. Kaksi isointa asiakasta on yli puolet tuotoista ja kolme isointa on 2/3. Sehän antaa aikamoisen vipuvoiman näille kahdelle isolle, että ne voi todennäköisesti tinkiä hinnoista. Niin miten te manageroitte tätä riskiä? Joo, se on totta, että meillä on siinä muutama iso tämmöinen 20-80 sääntö toimii meilläkin niin kuin monissa muissakin firmoissa, mutta että meillä on noin 20, vähän reilu 20 vuokralaista kaikkinensa, eli se 80 kiinteistöä on jakautunut kappalemääräisesti yli 20 vuokralaiselle. Mutta totta on, että siellä on nämä muutamat isot ketjut, jotka on julkisuudessakin ja näkyy kotisivulla referenssinä, on merkittäviä. Ja yksi tietysti tapa, millä näin on käynyt, on se, että kun me on tehty pienemmillekin toimijoille hankkeita, niin nämä yrityskaupat on tällä alalla aika yleisiä. Niin. Ja juurikin nämä isoimmat ketjut on tehneet sitten ostoja ja ovat kasvaneet siinä salkussa. Mutta sinänsä sanon näin, että ne on meille erittäin hyviä ja tärkeitä asiakkaita. Mä puhun enemmän kumppanuudesta, että isot ketjut pystyy ammattimaisella toimintamallilla kasvamaan. He tarvii siihen, eivät halua itse omistaa kiinteistöjä, tarvitsevat siihen kumppanin ja ovat valmiita markkinaehtoihin. Markkinaehtoisesti toimimaan, niin kun hoivatilat pystyy markkinahintaan ja markkinaehdolla tuottamaan, niin kuin meidän ajatus ja toimintamalli on, niin en mä sillä tavalla näe siinä ongelmaa, vaan mieluummin näen näin, että meillä on hyvät asiakkuudet ja niissä on vähän riskiä. Mutta myöskin sanon näin, että uskon, että tämän sote-uudistuksen myötä niin enemmän voi tulevaisuudessa olla julkinen sektori myöskin suoraan
nämä maakunnat meidän vuokralaisia, koska tämä kuntien intressi omistaa on pienentynyt ja yksityinen sektori tulee sinne vahvemmin. Että sinne sisältyy niin kuin mahdollisuus, mutta sanon näin, että meillä on päivähoidossa ja hoivassa muutamia voimakkaasti kasvavia ketjuja ja heidän kanssamme mielellään toimii. Eikö teillä ole hirveän mehukkaat vuokratuotot verrattuna muihin kiinteistötyyppeihin? Ne on markkinatasossa. Markkinatasossa? Ne on markkinatasossa. Että kyllä se näin menee. Että sitten tämä rahoitusmalli, rahoitusrakenne tuo sitten sitä oman pääoman tuottoa siihen, josta sijoittajat voi olla tyytyväisiä. Että enemmän kysymys on sitten bisnesmallista, joka auttaa sitten siinä, että saadaan hyvä oman pääoman tuotto. Aivan. Vielä eräs kysyi, että voiko tulla ylitarjontaa hoivakiinteistöstä? Näetkö sitä minään realistisena skenaariona vähän aikaa? Joo, siis kyllähän me nähdään jo nyt että tietyillä paikoilla tulee niinku hetkellistä. Että silloin, kun siellä on vaikka joku hoivan kilpailutus paikkakunnalla, niin sitten yhtä aikaa saattaa lähteä useita hoivahankkeita ja valmistua samanaikaisesti. Mutta tässä markkinassa, jossa niin kuin kysyntä kasvaa voimakkaasti, niin aika korjaa tämmöiset tilanteet. Että vuosi, kaksi, niin sitten tilanne on tasaantunut. Ja me mennään tuonne 2040 vuoteen asti lisääntyvän vanhusväestön parissa. Eli tästä eteenpäin 25 vuotta karkeasti on niin kuin kasvunäkymä. Että toki on niin, kuin niin, että sillä kun me ollaan 2040-2050 tilanteessa, niin siellä varmasti tulee kysymyksiä, että kenellä on parhailla sijainneilla kiinteistöt, kenellä on laadukkaimmat kiinteistöt, niissä riittää asiakkaita, mutta sitten voi tulla, että jos on vähän huonolle sijainnille tehty vähän huonolaatuinen kiinteistö, ei ole ajateltu sitä elinkaarta, niin ruvetaan kyselemään, että mikä tämän vaihtoehtokäyttö on. Aivan. Et kyllähän sehän riittyy tämmöisiä riskejä, mutta eihän se vanhusten määrä 2040 vuoden jälkeenkään romahda, vaan sitten se tasaantuu. Aivan. Hei! Kiitos. Tästä tuli aikamoinen kysymys patterista. Mentiin yli ajalle, mutta iso kiitos yleisölle. Loistavia kysymyksiä kaikin puolin tullut lähetyksen aikana, että ennen. Haluatko itse sanoa vielä terveiset sijoittajille? Ei, myönteisellä mielellä eteenpäin ja positiivinen vire meillä on. Ja pidetään hyvä juoksu. Se on tärkeää, että säilyy semmoinen positiivinen drive, niin kaikessa bisneksessä niin silloin pysyy kisassa mukaan. Hyvä kasvu drive. Hei, kiitos Jussi todella paljon.